kehittämispäällikkö Tuukka Tammi, myöskin täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Tuukalla on myös pitkä huumehistoria, niin kuin monella tässä salissa. Ja tänään Tuukka puhuu meille ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta. Tuukan otsikko, mikä tuossa näkyy, onkin, että huumeet ehkäisevässä työssä ennen, siinä välissä ja nyt. Eli Tuukka, ole hyvä. Kiitos, Elina. Joo, ja kiitos kutsusta. Vaikka olemmekin itse omassa yksikössämme tämän järjestäneet, niin silti kiitän meitä itseämme. Mä oon tosiaan ollut tuolta 90-luvun lopusta asti päihdeasioissa ihan noin ammatillisesti töissä, tehnyt monenlaista. Ja mä aloitin aikanaan nimenomaan ehkäisevän työn projekteissa A-klinikkasäätiöllä ja Terveyden edistämisen keskuksessa, joka nykyään on toi SOSTE ja vähän niin kuin EHYTkin yhdessä. Sitten mä rupesin tutkijaksi ja tein haittojen vähentämisen politiikasta, huumepolitiikasta väitöskirjan ja olin tutkijana sen jälkeen ja olen sitä jossain määrin nykyäänkin, mutta nyt viime keväästä asti olen päässyt palaamaan myöskin ehkäisevän päihdetyön teemoihin näin isommin, ei pelkästään harrastuksena. Tämä mun puheenvuoro on ehkä luonteeltaan tämmöinen virittävä. Tulen myöskin mainitsemaan termin virittävä valistus. Tämä tarkoittaa olla virittävä myöskin päivän loppuosaa ajatellen, tätä nuorten raatio-osio ja yleistä keskustelua ajatellen. Ja sanotaanko, että aiheeni on se, että millainen niin kuin erityisteema huumeet on ehkäisevän työn kohteena verrattuna vaikkapa näihin muihin päihdepaheisiin tai riippuvuuspaheisiin, kuten alkoholiin, tupakkaan ja vaikka rahapeleihin. Mitä erityistä huumeissa on, on tämä yksi kysymys. Ja sitten mä listaan jonkin verran tämmöisiä omasta mielestäni edelleen aika lailla päteviä ehkäisevän päihdetyön lähtökohtia ja periaatteita. Ja jos nyt luodetaan vähän näihin uusiin ilmiöihin ja tulevaisuuteenkin mahdollisiin muutoksiin huumekentässä, niin voidaan pohtia myöskin, että pätevätkö nämä periaatteet ja lähtökohdat edelleen, miten niitä ehkä pitäisi viilata, jos pitää. Me toimitettiin Pauliine Rainon kanssa tuossa toissa vuonna kirja nimeltä Addiktioyhteiskunta, joka oli artikkelikokoelma, jossa pohdittiin monelta kantilta sitä, että mikä riippuvuudessa on niin kauhean kiehtovaa. Miksi se on niin vetovoimainen termi ja aihe? Oli sitten kyse huumeista tai näistä muista riippuvuuksista tai niin kutsutuista uusriippuvuuksista, toiminnallisista riippuvuuksista. Ja yksi tulkinta tai keskustelu tähän liittyen on se, että kyse on jonkinlaista niin kuin, rajan tunnistamisesta, leikittelystä niin kuin vaaran kanssa, itsekontrollin menettämisen niin kuin ajatuksesta siitä, että niin kuin tunnistetaan se, vähän leikitellään sillä, mutta ei kuitenkaan uskota, että se oikeasti se raja ylittyy ja oma hallinta pettää, jonka sitten rajan toisella puolella tulee myöskin kuvaan tämä niin kuin muiden kontrolli, kun oma kontrolli ei enää pidä. Ja tämä sekä huumeiden että addiktion yleensä vetovoima näkyy esimerkiksi mainoskuvastoissa hyvin helposti, kun näitä sillä silmällä katselee, kuinka moni nais- tai miksei miespuolistakin kuulijakunnasta on käyttänyt Diorin Addict-tuoksua. Kukaan ei tunnusta. No sitten siinä vieressä on tuommoinen vanhempi mainoskampanja, se on Kate Moss. Mä en edes muista, mitä se mainosti, mutta siitä oli aikanaan iso keskustelu siitä, että kuinka moraalista tai moraalitonta tämmöisen kuvaston käyttäminen on mainonnan välineenä. Hän oli tästä niin riutunut narkomaanihahmo, hyvin stereotyyppinen sellainen, että saako nuorille tytöille, muille myydä jotain asioita tällaisella imagolla. Jos mennään pelkästään huumeisiin ja huumekontrolliin, huumeiden historiaan, siihen, että miksi huumeita on alettu kutsua huumeiksi, joka on siis juridinen kategoria, ei oikeastaan mitään muuta. Kyse on
päihdyttävistä aineista, jotka on lailla kielletty enemmän tai vähemmän. Ja huumekontrollin ja miksei valistuksen ja huumeviestinnänkin historia leimaa aika paljon tämmöinen niin kuin liioittelu ja sen vastakohta vähättely taikka asian kutsuminen niin kuin, toisella nimellä, kuten lääkkeillä. Tai, kysehän on siis siitä, että kaikki, käytännössä melkein kaikki nykyisin huumeena tunnetut aineet, pois lukien muuttohuumeet, on joko entisiä tai nykyisiä lääkeaineita samalla, jolloin yhtä lailla voitaisiin puhua lääkkeiden päihdekäytöstä tai lääkkeiden ei-terapeuttisesta päihdehakuisesta käytöstä. Tuossa on vasemmalla puolella 30-luvun jenkkikampanja marihuanaa vastaan. Siinä näkyy hyvin just tämä niin kuin raja, jonka toisella puolella on piru, joka viettelee tämmöisen kauniin viattoman tytön, Smoke of Hell, ja Devil, eli piru korjaa satoa, joka nyt menee vähän överikseksi, meidän ainakin niin kuin nykyperspektiivistä niin kuin valistustyylinä. Ja sitten siinä on vielä sitä vanhempi lääkemainos Bayerin tehtaalta, missä he mainostavat kahta uutuustuotettaan, aspiriinia ja heroiinia. Ja siinä taas kyse on kahdesta sittemmin hyvin menestyksekkääksi osoittautuneesta tuotteesta. Aspiriini laillisilla markkinoilla ja heroiini sitten laittomilla markkinoilla. Ja jos nyt tätä niin kuin vähättelypuolta miettii, taikka haitattomuuden korostamispuolta miettii tässä, niin heroiinihan tuotiin aikanaan markkinoille nimenomaan turvallisena ja ei-addiktoivana opiaattina, toisin kuin sitä edeltäneet tuotteet olivat aiheuttaneet ongelmia. Ja tämä sama on toistunut sittemmin huumeiksi muuttuneiden lääkeaineiden, varsinkin opioidien osalla. Buprenorfiini tuotiin turvallisena markkinoille, sitten Suboxone yhdistelmävalmiste tuotiin turvallisena, jota ei voi väärinkäyttää, ja käytäntö on osoittanut, että toisinkin voi tapahtua. Kiitos. No, mennään eteenpäin. Siinä on muutaman tuoreemman huumevalistuskampanjan plakaatteja oikealla. Amsterdamilaista tai hollantilaista pragmatismia. Kadulla on liikkunut heroiinia, jota on markkinoitu kokaiinina. Ja muistaakseni oli nimenomaan turisteja, jotka kuoli sitten ostettua väärää ainetta. Sitten tämä taitaa olla jenkkikampanja, tämä reseptilääkkeet tappavat enemmän kuin heroiinia ja kokaiinia yhteensä. Siellähän on ollut nyt viime vuosina iso nimenomaan opioidi resepti ongelma ensin netin kautta ja sitten muutenkin siellä on jonkin sortin epidemia käynnissä. Jos tullaan lähemmäksi tätä päivää, tuossa oli näitä vanhoja kuvia pääosin 30-luvulta ja sitä vanhemmin. Suomessahan huumeiden käyttö nousi aika rajusti 90-luvun loppupuolella. Alettiin puhua Suomen toisesta huumeaallosta. Käyttömäärät suurin piirtein tuplaantu, mikä näkyi noissa Karoliinan kuvissakin. Se aiheutti myllerrystä monessa mielessä ja yksi iso keskustelu, mikä silloin käytiin, liittyi nimenomaan huumeehkäisyyn, huumevalistukseen, siihen, että onko se ajan tasalla, mitä sille pitää tehdä, pitääkö sitä jotenkin uudistaa. Mä tuun tuossa listaamaan erityisenä kunnianosoituksena tuossa lopussa muutamia niin kuin lisälukemistoja. Markku Soikkelin ja kumppaneiden kynästä. Markku oli silloin aikanaan hyvin aktiivinen tämän keskustelun aloittajana. Yksi ainakin mulle silloin kolahtanut artikkeli ilmestyi Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä vuonna 1998. Sen nimi taisi olla Onko huumevalistus aloitettava vai lopetettava? Ja
sen idiksenä oli osoittaa, että sen hetkinen, siis 90-luvun lopun huumekampanjointi, huumeviestintä oli kestämättömällä pohjalla. Katsoi sitä sitten niin kuin sen asenteen tai tietojen oikeellisuuden näkökulmasta. Et jotain oli tehtävä ja sitten Markku jatkokin tällä saralla pitkään ja kehitteli sen tyyppistä ehkäisyä ja valistusta, mikä on oikeutumpaa ja oikeellisempaa. No, mä näytän tuossa kohta 3 slaidia, jossa on listattu joitakin huumeehkäisyn lähtökohtia ja periaatteita niin kuin sellaisena tai siltä pohjalta, millaiseksi ne sitten 2000-luvulla mun mielestä muotoutui ja myöskin ihan dokumentoidusti muotoutui silloin istuneen nuorten huumeiden käytön ehkäisytoimikunnan mietinnössä, joka istui silloin aikanaan vuoden verran miettimässä näitä asioita ja julkaisi siitä raportinkin. Ja nämä on just niitä periaatteita, mitä mielelläni keskustelisin sitten kohta ja iltapäivälläkin, että onko nämä edelleen kuranttia tavaraa ja miten niitä ehkä voisi tarkentaa. No, ensinnäkin lähtökohtana pitää niin kuin hyväksyä se, että huumeet ei ole yksi asia. Huumeita käytetään hyvin monin eri tavoin. Katso asiaa sitten käytön ongelmallisuuden, käytön syiden tai niiden niin kuin alakulttuurien näkökulmasta, jossa huumeita käytetään. Silloin aikanaan listattiin, että todettiin, että ehkäisevä päihdetyö, sen pitää monipuolistua, se ei voi olla vain yhdenlaista, vaan se pitää olla kohdeherkkää eri tasoille, eri lailla viritettyä ja sovitettua. Pitää myöskin ikään kuin tämän viestin lähettäjä, valistaja, ehkäisijä tahon pystyä kyseenalaistamaan omat ennakkokäsityksensä, oma tietopohja ja olla vuoropuhelussa sen huumeita käyttävän ja kokeilevan maailman kanssa ja myöskin oppia sieltä. Ja ylipäätään koko ehkäisevän toiminnan edellytyksenä, jotta se voi toimia, on jonkin sortin hyväksyvä ja molemmin puolin ymmärtävä tai ymmärrykseen pyrkivä ilmapiiri sekä yhteiskunnallisesti että siinä pienemmässä piirissä, missä ehkäisevää työtä tehdään. Ja mikä silloin 15 vuotta sitten vielä oli vaikeimmin joidenkin hyväksyttävä asia ja on ehkä vieläkin, on se, että huumausaineet, ne ihan oikeasti on erilaisia keskenään. Sen vaarallisuuden, riskien, käyttötapojen, käytön yleisyyden ja käyttöön, riskit onkin sanottua, niiden suhteen. Huumeet, niin kuin, kuten sanottu, se on juridinen kategoria, ja kun puhutaan sitten niin kuin spesifimmin siitä, että mitä joku käyttää ja mitä riskejä siihen liittyy, niin silloin pitää puhua myöskin siitä tietystä aineesta ja tietyistä aineista. Ja tällainen ehkä itsestäänselvä lähtökohta myöskin ehkäisylle, että se on eriytettävä ikään kuin sen kohteen mukaan vähintään näille klassiselle 3 tasolle primaariehkäisyyn. Taitaa olla tuossa. Primaariehkäisyyn, eli sille niin kuin yleisen tason ehkäisevälle toiminnalle, jolla puhutellaan mahdollisesti suuriakin massoja tai ainakin sellaisia ihmisiä, joilla vielä ei ole sitä niin kuin, välitöntä tai arkipäiväistynyttä jatkuvaa kontaktia huumeisiin tai huumeiden käyttöön. Ja silloin, kun puhutaan menetelmistä, puhutaan aika yleisistä asioista, ei siitä, että kuvataan kauhean tarkkaan, että mitä mikin huume on ja miltä se näyttää ja haisee, vaan enemmän puhutaan niin kuin elämän hallinnasta, elämän taidoista, elämän olosuhteista ja niin kuin näköaloista ja elämän mielekkyydestä. No sitten on sekundaariehkäisyn taso, eli se taso, kun käyttöä jo on ja pitää puhua spesifeistä riskeistä, erilaisista käyttötilanteista, haitoista, joita voidaan
estää ja ehkäistä ja minimoida. Ja sitten on tertiääri ehkäisy, joka tarkoittaa sitten sen niin kuin jo päihdeongelmissa olevien ihmisten kanssa tekemistä ja niiden haittojen lieventämistä ja hoitamista, mitä silloin tarvitaan. Huumeiden käytön ehkäisyn historia aiemmin oli aika paljon tällaista niin kuin ihan erillistä omaa maailmaansa, kuin kampanjoita, tietoiskuja, joilla ei niin kuin osattu nähdä hirveästi yhteyksiä ongelmien, oli sitten päihdeongelmia tai muita elämänongelmia, niiden ehkäisyn, vähentämisen niin kuin muihin alueisiin. Mutta niinhän ei voi olla, ei huumemaailma ole mikään ihan erillinen, jos ei nyt puhuta jostain hyvin kapeasta osasta sitä, vaan se liittyy muuhun elämään ja ylipäätään päihteisiin, päihdehakuisuuteen ja niihin ongelmiin, mitä sellaiseen elämäntapaan liittyy. Ja edelleen varmasti, vai onko huumekysymyksen parissa työskenteleviä niin kuin ammatillinen osaaminen jo niin hyvässä kunnossa, että sitä ei pidä parantaa. Se on varmasti parantunut tässä viime vuosina, mutta edelleen on aihe, mitä täytyy pitää yllä. Ja mä pahoin pelkään, että myöskin huumeasioissa työskentelevien ihmisten vaihtuvuus on jossain määrin suurta. Että sieltä tarvitaan jatkuvasti niin kuin uudelleen sisäänajoa tähän aihepiiriin niillä ihmisillä, jotka sitä arjessa tai työssään tekevät. Sitten on tietysti kaikki niin kuin hyvä ja mielekäs tekeminen, jonka tukeminen on melkein tärkeämpää kuin se huumespesifi valistus tai ehkäisy. Ja yhtenä korostuksena periaatteena, mitä pidän tärkeänä ja hyvin usein korostin myöskin Markku Soikkeli aikanaan, on ylipäätään niin kuin semmoinen arvostava, kannustava asenne siinä ehkäisytyössä, oli se sitten valistusta, viestintää tai jotain muuta. Että se, että huumeiden käyttäjä nähdään jotenkin kummajaisena, kohteena, toisena, jota ei voida puhutella niin kuin vertaisena ja normaalisti, niin se ei ole hedelmällinen lähtökohta. Ja ylipäätään tämä huumeiden laittomuus on asia, mikä pitää miettiä perin pohjin ehkäistyössä, koska se laittomuus sinänsä tuo mukanaan ongelmia, jotka syventää helposti syrjäytymiskehitystä. Olin tuossa hiljattain kuuntelemassa näin lopuksi ehkä vielä yleisestä yleisempään amerikkalaista tunnettua professoria Robert D. Putnamia, joka puhui tämmöistä kun käsitteestään kuin osallisuuskuilu, jolla hän tarkoittaa sitä, että kuinka hänen aineistossaan Yhdysvalloissa on jo monta kymmentä vuotta jatkunut sellainen kehitys, jossa väestön eriarvoistuessa niin kuin taloudellisessa mielessä myöskin kasvaa kuilu niiden niin kuin, tai ylipäätään vähävaraiset ja varakkaat. Niiden joukko kasvaa molemmissa päissä ja keskiluokka pienenee. Ja tähän liittyy se, että kun se vähävaraisten määrä, missä kaupunkiköyhällistön määrä lisääntyy, niin monella kriteerillä on nähtävissä, että näiden lasten ikään kuin mahdollisuudet osallistua sellaiseen niin kuin, yhteiseen toimintaan, joka luultavasti kantaa sitten elämässä pidemmälle merkityksessä ja toisessa, niin se vähenee, kun taas siellä niin kuin hyväosaisten lasten parissa se lisääntyy. Että tämmöinen niin kuin osallisuus tai mahdollisuus erilaisiin mahdollisuuksiin, osallisuuksiin, se on selvästi kasvamassa, ja mä en yhtään epäile, etteikö tämä jossain määrin toistuisi Suomessa, ja liittyy kyllä hyvin läheisesti päihdeongelmiin ja tämmöiseen elämänhallinnan ongelmiin ja näköalattomuuteen, joka päihteisiin tai päihdeongelmiin helposti liittyy. Ai niin, kohti uusia haasteita
noissa otsikossa puhuttiin vain ennen ja nyt, mutta on myöskin tulevaisuus. Tämä ehkä heittona. Tässä nyt on kuvia tuolta kannabiksen laillistaneesta Coloradosta, jossa alkaa näkyä tämmöistä samantyyppistä markkinointiviestintää ja mainontaa kuin vaikka alkoholin kanssa tai ennen vanhaan tupakan kanssa. Tämä saattaa olla uusi haaste, joka tulee valistajille ja ehkäisijöillekin eteen. Miten me kilpaillaan elinkeinointressien ja heidän viestiensä kanssa. Tietysti sitten muuntohuumeet, kotikasvatus, tällaiset uudet jutut on myöskin ehkäisyn tulevia ja nykyisiäkin haasteita. Mutta mä luulen, että siellä minuuttilaput on jo heilunut siihen malliin, että mun täytyy lopetella. Tuohon mä poimin muutaman rautaisen tekstin. Siinä on ensimmäisenä tämä Markun onko huumepaljastus lopetettava vai aloitettava. Löytyy julkari.fi arkistosta netistä, suosittelen lukemista, ja sitten Soikkelin nimellä paljon muutakin hyvin ja pitkään pohdittua asiaa huumeehkäisyn tavoista ja suosituksista. Mutta vastaan mielelläni kysymyksiin ja osallistu keskusteluun sitten, kun se yleisemmin alkaa.